Menestyvän designin salaisuus on lopulta aika yksinkertainen. Tarvitaan vaan ripaus suomalaista hulluutta ja intoa lähteä tekemään. Mutta onneksi olemme tarpeeksi hulluja ja visiomme ovat saaneet kuluttajien hyväksynnän, jopa kansainvälisesti palkittuna. Kun minä menen metsään, en saa siellä välttämättä mitään ideaa, niin kuin tälläkään kertaa. Yleensä ammennan ideani suomalaisten arjesta ja sen helpottamisesta. Puu on minun materiaalini ja samalla kaikkien suomalaisten. Valitsemme tarkoin kaikki puut, joita tuotteissani käytän. Kaikki materiaalit ovat tarkkaan mietittyjä, niin myös kaikki valmistusmenetelmät. Ja kun tuote on lopulta valmis, on tärkeää palauttaa se, minkä alun perin otimme. Meillä hulluilla on myös oma verkkokauppa. Kaikki tuotteet ovat tilattavissa kellon ympäri, lukuisilla toimitustavoilla, vaikka suoraan sun olohuoneeseen. Kaikki tuotteeni on tehty käytettäviksi ja niille on useampia käyttötarkoituksia. Eikö olekin hyvät? On kyllä. Tässä kaikki. Tämä on menestyvän designin resepti.